Muhabbetler. Oo. Onpa semmo. Oo, kaikki kolme on sun perässä. Oo, mutta Robin Hood väistää kaiken. Get damn it! Sehän olis nyt mun koko. No, mä sain babyt tapettua. Miksi desertti on niin vaikee? Vitsi, mä oon nouhitannu sut, sä oot aivan järkyttävän helppo siellä. Toki on se kans paljon helpompaa, kun sulla on erittäin optimaalinen kiiri. Oo, mulla on adrenaliini. Aaaa. Mä en melkein adrenaliini. Joo, no kova. Come on, desert, you don't have the balls. Big adrenaliini damage. Vittu silti pysyy chippi damagessa. Nei, vitun pää ehti osua. Au. No hei, se on lovella. Au! Hei, lähellä. Hei, lähellä. Yo, DJ, put a nina back to the record, baby, and give me this shit.